Me saadaan nimittäin Timo Myöhänen näyttää, miten toi träkkä oikein taipuu näihin laajan esteisiin. Eli nyt todellakin katsomaan kohtaa. Juu, aplodeja koko ajan. No niin, nyt se mennään hyppää tonne. Hei, mitä sä ootte siitä mieltä? Lähteekö eka este? Miten käy? Kannustusta! Ja sinne mennään korkeammalle vaan. Ja nyt pieni tasapainon näytös. Hän on ajanut näiden Suomen mestaruuksien lisäksi EM- ja MM-tasolla. Miten siitä suoriudutaan? Nyt antakaa tukea Timolle, hei. Ei ole mitään helppoa ryhtyä vaan. Nyt oikeesti, pistetään vähän ääntä, hää? Timo Myöhänen, hyvä puheenjohtaja herra. Herranen aika, Timo. Kerropa nyt tälle välimmäiset fiilikset, miltä nyt tuntuu? Hapottaa. No ei toi ihan silleen niinku hirveän kevyeltä näyttänyt, mutta hauskalta se kyllä näytti. No sitä se on kyllä joo. On niinku, ei tiedä ehkä päällekkäin välttämättä näytä, mutta kyllä se pistää sykkäänkin nousee tämmönen pätöajaminenkin. Siis todellakin, tossa joutuu kuitenkin varmaan niin paljon, monet lihakset jännittää olemaan niinku koko ajan. Hei, kerro vielä, mitä sä oot päätynyt trialin pariin ja mikä trialissa on parasta? No itse asiassa mä päädyin trialin pariin just tämän tyylisessä tapahtumassa. Espanjassa järjestettiin joku kylän sisäinen näytös ja siellä mä näin, että siellä oli tommosia Eemelin kokoisia poikia ajamassa ja itsekin kun olin samankokoinen, niin keksittiin, että hei, tossa olisikin hieno laji ja toden totta se olikin todella hieno laji.
Kyllä vaan, ja menestystä on niitetty. Hei, antakaa vielä kerran aplodeja. Timo Myöhänen. Tähän pääsee tosiaan näytöksen lopuksi hakee puskeilta nimpareita, kyselee tähän terkkuja. Jätetään Timo siihen hetkeksi oottelemaan. Otetaan seuraava kuski lauteille. Onks Joa valmiina? Hyvät naiset ja herrat, Joa Hindren! Näytöksen aloittanut Emil on tosiaan Joan poika. Eli selkeästi periytyy tää trial-harrastus isältä pojalle, tai miksei isältä tyttärellekin. Ja Joa voi tosiaan kutsua tämmöiseksi lajin hegemoniksi. Ikään 42 vuotta ja sitäkin enemmän, koska voittoja ja mitaleita takataskussa. Joa 12 kertaa Suomen mestari. Tämä on siis historian perinteet, mitä kellään on maailman mestaruuksia. 12 kertaa. Sille jo aplodit, hei. Hän on ollut niin hirveän vaatimaton itse näistä titteleistä, mitä itsekään vähän niin kuin, ja ollaan esitetty ylpeitä sitäkin suuremmin, mitä hän itse. Ja jälleen kerran pyytäisin yleisöltä aplodeja. Lähteekö rata suoritukseen? Sen verran vielä Joasta näiden huikeiden Suomen mestaruuksien lisäksi hän on myös MM-sarjatason lippulipper. Paras osakilpailusijoitus on 5. Lisäksi hän on saanut MM-maajoukkueessa pronssin. Eli todella menestyksikäs ura on takana. Myös kyllähän se ammattilainen taittaa kuin vettä vaan. Mitä nyt tapahtuu? Ootteko te niin holtioissa, että tuolta pitää ääntä apua? Siinä se meni! Pakokatolle, noin vaan! Mitäs sitten? Nyt jatketaan. Noniin, hei! Joo, Hindren! Hyvänen aika. Saadaanko me jonkinnäköinen kunniakierros täältä vai? Mitä? Hei! Haluatteko te lisää? Haluatteko te nähdä vielä pari komppua? Yes! Nähdä siihen malliin. Sieltä haetaan vähän vauhtia ja täältä haetaan teidän energiaa. Yes! Koko mylly kannustaa.
Vielä kerran, jos te lupaatte taputtaa nyt oikeesti kilpailun käsistä lähtee.